ratkaisua. Matias Varttinen, preseason kausi on nyt takana päin ja alkaa tosi peli, millä fiiliksellä kilahtelee? Erittäin hyvä, että odotetaan odotettu vielä pitkään, että nyt päästään vihdoinkin hommiin. Millä tavoin pelit on saatu tänään? On ihan sama mitä arkikausi vedetty, että nyt ollaan kovaa ja tehdään hommia, eikä nosta. Miten onnistui tuossa Power Gamesissa maalinteossa? Monta on tälle päivälle budjetoinut? Katsotaan. Tulee paikkoja, pyritään tehdä. Näyttää hyvä. On paikat, mitä tulee. Hyvä. Tsemppi auttelu. Yes.